Okei, tervetuloa kaikki. Tässä Toni Ronnarsson ja minä. Okei, tuonne. No mulle se on ollut muutama tunti. Oikeastaan ei edes tuntiakaan, joitakin minuutteja vaan. Tää vaan tää tauko, mutta nyt ei edes ole pekkala. Sitä ei vähän oo. Kuitenkin ollaan valmiina ja mä toivon, että tää ei ole. Toivon, että tää peliään ei oli niin kova. Yleensä peliään ne asetuksia ja mä yleensä myös. Okei, nyt peliääneen pitäisi olla sen verran hiljon, että mun puhe kuuluu. Elikkä siis mentiin tuo kaupunki, no osittain läpi saat noi perustarvikkeet. Sitten mä vilkasin tota siinä lopussa. Se olikin Dead Zone. Aika tehdä vähän. Saada vähän kuljetustilaa. Tämä pitäisi olla 6. Aika keskellä. Jep, 6. Pitäisi mennä pikkasen nopeammin. Ja mä en siis oottanut, että peli tulisi olemaan niin kova ääninä. Mutta tosin mä en oikein tykkää silleen tehdä testejä. Tarvitaan kone. On ainakin kannattaako
Sitä tarvitaan. Luulen, että tässä varmaan tulee kestämään aikansa. Tulee varmaan kestämään aikansa, kun me saan nää. Kun me saan löytää niitä se optimaalisen. Optimaalisen tavan nauhoittaa. Ingramme, joo, se on Oldify-armis-todisto. Weapon upgrade kit. A tool set that can produce parts and accessories in broken forms. Hetkinen, jos me tullaan. Nyt mulla oli 10.
Sí. Oh my god, todo bien. O sea, ok, estás... Okay, bien. Perdón. Perdón, on lisätty. Aika syödä. Ja juona. Että ei kuolla. Kyllä. Mä kyllä huomaan noin mittarit. Joka ei huoliko. Tiedä, mä varmaan. Hyvä, jos ei löytyy se escape-lassa. Kyllä tuet tiedän, että kyllä uskon, että armeijakypärä suojaa paremmin. Okay.
siitä. Onks tää? No, ei ainakaan. Thompson. 100%. Mitenkä olis GPS? Oh my god, se ei laikaas tunnia. Varmaan koska oli kypärä päässä. Varmaan kypärä. Jesus. Ihan silleen huomio kun on. Ja sitten ihan huomio, että mulla on tuon zombiespawnit normaaliin mä. Mä olen niinku normaali. Vaikeassa tasolla, joten jumpispoonit on spoonit on 20. Mitä se 25%? Ei muoto pois. Joo, jumpit kyllä on. Jumpit huomaa, jos niin. Jommin huomaa sut, jos sä peläytät vaan valoja niitä kohti.
castelo. Okei, ja sitten...